lohikauppaan. Häh? Ketkä kaikki sinne on menossa? Koko luokka oikeastaan. Paitsi Rupertti. No Rupertti on nössö. Se on sun takana. Pinaattikeitto maistuu munan kanssa. Jumaleis, pidä turvaväli. No etkö sen osaa pelata? En. Hei Keijo, minäkin tein videon. Lähdetäänkö rannalle? Ei senkin haituli. Rupertti, jos et leikin nätisti, niin lelut pannaan pois! Lauri! Rupertti! Eikö sun pitää valita joku noista sun tiimiin? Seinä! Kalle! Keijo! Oi perse! Mulla on pommi! Jumaleissen! Pois. Nimittäin savupommi! Anteeksi, mutta tulenko nyt jo esiin vai miten olit ajatellut? Taikurihan ei temppua lörpöttele.